Sivarisakke! Sivarisakke tässä moi. Tänään me lähdetään safarille kattoo safarin eläimiä ja ihmisiä. Ensiksi meidän pitää käydä läpi, mitä me otetaan safarille mukaan, koska siellä on kuuma. Tarvitaan mukaan vettä ja oikeanlaista ravintoa. Näin kun me muistetaan pakata meidän reppuun mukaan, niin meillä ei ole yhtään mitään hätää. Elikäs, on aika pakata tavarat. Mukaan tulee siis vettä, ja 2 luomutomaattia. No niin vesselit, nyt kun kaikki on pakattu, niin on aika lähteä yhteiselle safarimatkalle. No niin, nyt ollaan saavuttu Shungaheimon luokse. On aika laittaa tervetulia skinkerit pystyyn. Voi vesselit, olipa karkelo. Jätettiin sinne Shungaheimo keräilemään omaa ulostettaan, sillä heimo on rakentamassa jopa 5 uutta savimajaa omaan kylänsä. Siinä kakkaa tarkoittaa. Nyt ollaan lähdössä safarille. Ja siellä pitää olla hyvin varovainen, koska eläimet saattaa käydä myös ihmisten kimppuun. Ne. Safarille nyt lähdetään katsomaan toisenlaista elämää. On lintuja ja gorilla ja paljon muita eläimiä. Safarille nyt lähdetään. Uutta elämää. On kirahvi ja zebra ja paljon muita eläimiä. Oho, onpa täällä safarilla kuuma. En ois heti uskonut. Kannattaa oikeesti olla varuilla niitä aggressiivisia eläimiä. Mutta toisaalta, jos meikäläinen ei syö eläintä, niin miksi eläin söisi meikäläistä? Leijona! Noniin, nyt on aika lähteä kotiin. Voi vesselit, olipa karkelot. Jättiin sinne Shungaheimo ulostekeruun juhliin, nimittäin ne on rakentamassa 5 uutta savimajaa koko kylään. Noniin. Ota uudestaan. Vittu. Voi vesselit. Maistuuks vesi? Vittu, mä juon kohta pulloa. Voi vesselit. Ei tää nyt ole vaikea. No niin, nyt. Voi vesselit, olipa karkelat. Jätettiin sinne Shungaheimo keräämään omaa ulostetta.